kunnanhallituksen puheenjohtajaa. Muutamin sanoin vielä kunnan edustajana kertomaan. Siellä on kahvia ja pullaa. No niin, hyvät Pohjois-Heinäveden liikunnan ystävät ja kyläläiset ja arvoisat kutsuvieraat aina Kuopiosta saakka. Olemme tulleet juhlistamaan tämän kyläkunnan historiallista vuotta, joka tänä vuonna on ammoisen askeleen kehityksen kulussa niin mennyt eteenpäin. Eli meillä on tällä samalla piha-alueella nyt nähtävänä koko Pohjois-Heinäveden toivoma uusi koulurakennus tuolla Ylänteellä. Eli se on tosiaan tässä ennen joulua luovutettu urakoitsijalta kunnan käyttöön ja heti ensi vuoden alusta otetaan sitten koulupäivän käyttöön ja oppimisen kehdoksi. Liikuntatila tulisi tuomaan sitä iloa ja liikunnan iloa niin kyläläisille ja liikunta yhdistää samalla tavalla kuin tämä yhteinen hanke on yhdistänyt kyläkuntia. Toivon samalla tavalla kuin äsken mainitsin, että koululaitos tuossa palvelee kaikkia ikäryhmiä ja kaikkia kansalaispiiriä kyläkunnilla, niin tämä semmoinen yhteinen asia, jossa kunta voi olla mukana rahoittamassa niin sitä tulevaisuutta ja sitä tarvetta, mikä tämän liikunnan kautta tänne kylälle lankee. Elikkä kiitoksia vielä kerran tästä yhteistyöstä. Liukas jää, minä meinasin jo kuotua tuossa tullessa. Annetaan liikunnan ilon viiä niin tuolta iltaa eteenpäin. Hyvä nauha ja pojat innostuivat silppuamaan se oikein kunnolla. Jere Karvinen on kuitenkin nyt sitten virallinen kaveri, joka käy ensimmäisen rankkarin vetämässä. Aplodit siitä Jerelle. Ja kiekot saatte Jere omaksi, muista. Ja täältä tulee Jussi. Ja siitä tekee maaliin. Sieltä menee jalkojen välistä Jussi Kotkanen. Ota kuule kiekko mukaan. Se on hieno juttu, kun pistää maalin Kimmo Kopasen taakse. Kalpan maaliin lähtee Kimmo Kopanen. Sami ja Oki lähtee sitten pakeiksi Kalpan avauksiin. Kasperi ja Hannes lähtee vähän tuohon keskiosastolle. 3 sukupolvea tapasia jäällä yhtä aikaa. Ketäs Pohjois-Heinävedeltä lähtee? Sinne lähtee maaliin Jani Karvonen. Laitetaan aplodit. Hansi Vättinen ja Juho Vättinen lähtee pakeiksi. Kari Vättinen ja Mika Lukkarin joukkojen kapteeni lähtee sitten hyökkäyksiä avauskentällisiin. Kaksi kertaa 15 minuuttia. Tuomari, joka on tarkkana tänään, Petteri Heimonen, Joonatan Heimonen, ja näin lähtee peli käyntiin. Peli vääntää kyllä kulmassa.